156 kävijää kävi täällä. No onko se, mielestä, onko se normaalia, mitä sanoisit? Lisääntymään päin on ollut koko ajan, että yli 100 on lähestulkoon joka päivä. Eli mikä takia sinun mielestä se lisääntyy? Käy työttömiä, käy vähävaraisia, käy syömässä. Ja lapsia käy syömässä yksinhuoltajalta isää, mutta kyllä perheellisiäkin kesää, kyllä vanhemmat on hoitaa lapsia. Ja... Mutta maahanmuuttajia ei kyllä vielä näkynyt erikoisesti? Kyllä on käynyt, mutta ei nyt tänään käynyt, mutta tässä yhtenä viikkona kävi jo syömässä. Suomalaisia, ulkomaalaisia, monen maalaisia. Ja ikäskaala on ihan junioreista iäkkäisiin ihmisiin. Ei nyt tänään, mutta niitä on käynyt kanssa useammana viikkona. Romani naisia, romani miehiä ja romani lapsia on käynyt tässä syömässä myöskin. Eli lahtelaisia paikassa romaneita, vai onko mahdollisesti ohikulkumatta? Ei. Olettaisin, että täältä Liiponan alueelta tai tuolta Tonttojen alueelta myös. Ja työssä käyviä? Ja osaako työläisiä, ketkä tekee osapäiväistä työtä, niin käyvät myös syömässä. Eivät ole saaneet koko päivä työtä, mutta ovat iloisia siitä, että ovat saaneet kuitenkin jokuisia tuntia töitä. Eli tarkoittaa sitä, että eivät käytännössä katsoen palkallaan elä?